Morjesta, moro kaikille teille. Sitten on semmonen juttu kuin viides osa. Aikaisemmin sanoin, niin yksi osa tulee vielä. Sitten yksi osa tulee. Sitten on melko varmaan, että tulee 5 battleja siinä. Sitten tulee 5 battleja siihen viimeiseen osaan. On nyt 6. osa sitten. Tähän tulee 3 battleja, eli me vedetään tää episodi loppuun, episode 2. Ja koska tähän ei oikein tullu mitään enempää, niin melko varmaan tää tulee olemaan se loppu. Ehkä pelailen vielä tätä peliä, mutta en ainakaan niin kuin enää välttämättä tubeen. Katsotaan, riippuu vähän siitäkin, että niin kuin kuinka te tykkäätte tästä sarjasta. Tämä vähän vaikuttaa, että ei tule jatkuu niin kuin Pokemon Go tulee jatkuu. Mutta tosiaan, nyt sen jälkeen no, meidän täytyy mennä siis näin mä muokkaamaan meidän battle-ryhmää, niin kuin meidän dekkiä. Mitä ihmettä nää nyt duunaa? En mä ajellu custom-osapalta tai yhtään. Mä en tiedä ihmettä, mitä mun pitäisi tästä täytyisi tehdä, mutta siis tää peli meinaa nyt. Sitä mun täytyisi kun kustomasapalla tätä niin kun niin mä en taas pääse tekemään oikein mitään. No, tässä saattaa mennä nyt sitten siihen, että me joudutaan tässä nyt jonkun aikaa tekemään jotain ihmesysteemejä, että mulla menee siis ideat ihan väärin. Ja no, mun täytyy nämä PvP-patlakin tehdä, että mä en oikeastaan nyt ajatellut tätä tehdä. PvP-patleja tähän, mutta no, meidän on pakko sitten tehdä, koska tää peli ei anna mun tehdä muuta. Eli me mennään siis PvP-patleja, sitten tehdään 3 patleja seasoniin. Ja että vielä mun idea pysyy. Ja mä en ajatellut tätä tehdä, mutta no, sillä ei voi mitään. Tää on nyt vaan niinku pakko. Pakko tehdä tää patle, että niinku pystyy tekemään mitään. Koska muuten me ei päästä niin kuin tekemään jatkaan sitä episode-hommaa, joka meinaa siis sitä, että mulla menee pieleen suurin osa sitä ideoista, jos mä en pysty jatkaan sitä. Koska tässä tosiaan oli ideana pääasiassa nyt keskittyä siihen, että mitä meillä tulee vähän niin kuin eteen. Että tässä koitetaan nyt niin kuin pystyä, että tämä PvP-battle menee läpi. Sitten tosiaan meillä on se episodi 2. 3 patleja jäljellä vielä. Eli ehkä tässä tulee vielä tapahtuu muutakin, mutta nyt tosiaan PvP-patle. Toivottavasti ei ole pakko tehdä lisää, koska sitten mun on periaatteessa pakko joko tehdä tästä tosi pitkä video tai sitten jättää sitä episodia tekemättä ja tehdä myös joku lisäjuttu siihen päälle vielä. Mutta se nähdään nyt se, kun tää battle saadaan siihen tilanteeseen, että meillä on niin kuin tilanne, mikä se sitten on. Kyllä ainakin nyt, jos ei tää nyt kestä koko 3 minuuttia, mitä se siinä lukee, niin meillä on aika suuri mahdollisuus tosiaan päästä tässä jatkaa nyt sitten sitä, mitä mä suunnittelin alun perin. Jatketaan. Ja sitten tosiaan, jotta saadaan nyt sitten mahdollisimman monta asiaa että myöskin tehtyä, niin koittaa pysyä itse tässä hengissä sen X määrän ajasta, mitä täytyy. Ja yritetään tosiaan tää voittaa. Joku energy boosti saatiin.
varmaan joku tämmönen viimeisen minuutin juttu. Että kun battle on enää viimeinen minuutti jäljellä, niin kyllä tämä on aika tähtää tää PvP-battle. Voitetaan, ei PvV-battle, vaan PvP-battle. Voitetaan. Ja sitten katsotaan, mitä sitten sen jälkeen tehdään. No, se oli tässä. Tää voitettiin. Katsotaan, vaatiiko tää nyt sitten jonkun toisen PvP-battlen läpikäymisen vai ei. Oliko sitä nyt vähän niin kuin sitten tässä. Saat jotain PvP-tikettejä. Nyt ei upgradeta mitään kortteja. Nyt on ideana mennä niin kuin siirtyä seuraavaan. Mikähän ihmepaketti tää nyt on? No, katsotaan. Gunslinger Kyle, Minsky, Bandit Sally, Upgrade Item Coins, PvP Tickets. Joo. No, mulla ei ole ideologiana nyt mennä sinne tekemään oikein mitään. Okei. Power. Fireballsia tai tota. Minä en achievementit kattoon myöhemmin. Nyt jatketaan seasonia. Ehkä nyt tosiaan ihmiset rakkaat kolme episode seasonin battlee. Episode kakkosen battlee. Mitä? No, eli melko varmaan mä teen siis tää männi, tähän tulee vielä se niin kuin osa 5/2, joka tulee sitten nämä episode patlet, jos etä nyt menee niin kuin siihen, että mun tehty mennä nyt episode 1 niin uudelleen läpi periaatteessa turhaan, koska suunnitelman ei ole kyllä ihan mennä mitään episode 1 nyt kokonaan läpi sen takia. Mutta mennään nyt miten peli meinaa, ja tosiaan kolme episode kakkosen patleja tulee kuulumaan tähän vitoseen. Se on sitten eri asia, että missä kohtaa tämä niin sanottu vitonen päättyy. Tuleeko tämä olemaan esimerkiksi 2-osainen, 3-osainen, 4-osainen, 5-osainen, 6-osainen, mutta se tulee olemaan siis 5 partsia tähän. Ja sen mukaan mennään eteenpäin. Ja tota, tosiaan nyt on Keni sitten patlattavana meillä. Säästö viikki sinne. Sitten Shaman tokeni. Voisi pistää. Ton voisi laittaa. Koitetaan pärjätä tälle Kenille ilman, että hävitään tähän peli. Vähän nyt on mennyt huonommin kuin mitä alun perin suunnitelmassa oli. Tää menisi, mutta no, voitto tuli. Vähän nyt jumittaa, äläkkää kysykää miksi jumittaa, en tiedä. Jumittaa jostain ihmesyystä. Ja tosiaan nyt, jos tää peli kantaa mun jatkaa, niin me mennään sitten tonne. Katsotaan sälliin. Sitten sen verran voitaisiin saada se jopa mahdollisesti level apattua. Ei. Ei meillä ole. No. Saatiin se vähän power apattua. Ja nyt tosiaan yritetään päästä jatkaan episode 2, että päästä siis. Joo, se on 15. Meillä on siis 15 yritystä pelkästään tähän stakeen. Rest loot. Ja jos on mitenkään mahdollista, niin mä en menisi tähän nyt. Mutta
jos ei, niin sitten meidän on pakko. Joo, mä yritän jossain vaiheessa, olisi ideana Okiana kyllä ehkä tehdä tätä sillä lailla, kun mennään nämä kaikki läpi. Lähinnä jos mä satun nyt jatkaan tätä sitten tätä peliä ideologiana, että saadaan tehtyä lisää. Mutta muuten mä en nyt liikaa rupee tähän nyt niinku miettiin mitään. Nyt koitetaan mennä tämä, sitten vielä kaksi patleja lisää ja sitten meillä tosiaan on nyt tässä tää episodi. Toivottavasti mulla nyt sitten riittää akkuprosentit, tai ei akkuprosentit vaan siis en muista, muistinko mä poistaa niitä aikaisempia videoita, että mulla varmasti riittää tässä tilatessa puhelimessa. Tällä hetkellä on vähän päivityksien takia hieman jumissa, tai siis vähän vähän tila puhelimessa, mutta joo, mennään nyt kuitenkin, yritetään päästä läpi, mennä se kaksi vielä. Ja sitten lopettaa tää, ja sitten menee sitten tupeen, eli te tuutelta melko varmaan tänään tän näkeen. Pyrkinyksenä vielä saat saada ne kaksi vlogiakin meneen suoraan. Hyvä. Tosiaan muistakaa käydä katsoa JJ Virran kanavaa. Siellä on jonkun verran siellä on kans hyviä videoita. Ja jonkun verran myöskin tulee pelivideoita. Käykää katsomaan, jos tykkäätte peleistä. Tosiaan ideoita saa heitellä. Yksi idea sain. Tosin pelin tupen ulkopuolelta, että yksi idea mahdollisesti on jossain kohtaa yrityksenä saada onnistumaan, mutta katsotaan nyt ensinnäkin, mikä tulee sitten olla. Mikähän tällä kertaa meillä on västä, kun se on puttersi. On putters tällä kertaa vastuksen. Deckhand. Ja ilmoituksia tulee jotain, varmaan Facebookia, YouTubea. Jotain varmaan sinne päin. Ainakin. Koitetaan saada puttersi voitettua, sit mennä tosiaan ne kaksi muuta patleja. Jos tää antaa sen. Riittävän mun tila antaa siihen, että mulla riittää tila siihen, että mä saan ne kaksi patleja vielä. Ideologiana ois saada ne kaksi patleja vielä tehtyä tähän videoon. Sit tosiaan teille tulee ehkä joku 15-minuuttinen pelivideo oleen tällä kertaa. Koska toi PvP-patle-homma vähän teki sitä, ettei niin hirveästi sitten. Ei se mennytkään niin nopeasti, kun mä ajattelin, että mä en pääsi nyt availemaan aikaisempia paketteja. Your name is law. Hyvä. Offerings. Me ei nyt osteta mitään kortteja. Mennään 9 ja katsotaan sitten 9 ja 10 jälkeen noi loput patleista. Tai siis nää 9 ja 10 jälkeen mennään katsomaan ne kaksi ilmaispakettia, mitä niissä on. Jos meillä on jotain upgradeattavaa, me upgradeataan ne sen jälkeen, niiden kahden paketin jälkeen, ja jos ei, niin sitten vaan teemme niin, että jatkamme menemistä eteenpäin. Jatkamme siis, lopetamme tämän jakson ja totta kai sitten seuraavaan jaksoon, joka tulee siis huomenna. Eli siis tällä kertaa keskiviikko olisi viimeinen päivä, kun tulee South Parkia. Jos totta kai haluatte lisää, niin kommenttia tulee. Tykkäyksiä mielellään edes vaikka tähän edessä 10 tykkäystä. Koska tällä hetkellä meillä on pyöreä 0, eli
tällä hetkellä ei varmaan tule missään vaiheessa ole enää lisää niin kuin noita jaksoja tule tähän, että tää tulee olemaan niin kuin viimeinen toka vika osa tähän pelisarjaan. Ja sitten tämän jälkeen niin kuin saatas vaan jatkumoa johonkin, tai aloitetaan tekemään jotain muuta oikeastaan, ja sitten katsotaan ehkä sen jälkeen jotain muuta. Jos jotain laitetaan muuta. Tosiaan jossain vaiheessa tässä on ideologia nyt jatkaa sitä Pokemon Go-sarjaa. Nyt saataisiin Nathani vastaan. Se ei ole uusi juttu, eli tiedossa on kyllä minkälainen hahmo meillä on vastassa. Ja kivat, kun se on pomminheittäjä. Niin se ei ole mikään helppo tilanne. Tehdään näin tällä kertaa. Koska me tarvitaan ukkojakin myöskin aika nopeasti, koska me tarvitaan aika paljon, koska tällä hetkellä me ei vielä päästy kertaakaan tuohon Nathanin kimppuun, niin meillä on vähän huono tilanne siinä ajatuksessa, mutta ei ole mikään ihan huono tilanne kuitenkaan. Ei ihan nyt näyttää aika hyvältä näyttää. Hieman tässä nyt on omia pikku ongelmia, voisi sanoa. Jaha, me tehtiin vähän niin kuin ehkä virheliike pitkeyssien kanssa, mutta no, toisaalta mieluummin laittaa liikaa niitä, kun laitetaan liian vähän. Ai niin, mutta mä unohdin senkin teille, mitä meidän piti tehdä tässä, että tosiaan me piti katsoa ne achievementit. Voisi katsoa tähän väliin achievementit, sitten mennä kattoon. Hyvä. Tsekataan achievementit. Claim. Cashier. Level up new kid for the first time. Otetaan se. Saatiin lisää cashia. Ja upgrade your first card. Level up your first card. Spend 100 card coins to Cartman. 2000 käytetään Cartman coins to Cartman shop. 10. Silloin vielä player levelia. Nyt tosiaan tällä kertaa viimeinen battle. Ja tämän jälkeen sitten onkin edessä toi tämän jälkeen onkin sitten edessä tosiaan ne pakkausjuttujen avaamiset. Ja sitten sen jälkeen onkin edessämme jotain toivottavasti uutta myöhemmässäkin vaiheessa. Tosiaan joo, South Park tulee jatkamaan yhden episodin. Muuten se melkein tulee sitten olemaankin siinä. Yksi part tulee vielä. Yksi episode. Tässä pelissä episodi. Muuten ei meillä ole hirveästi enää South Parkin pelattavaa. En tiedä, jatkanko itse pelaamista sen myöhemmässä vaiheessa tai tunko jossain kohtaa tekemään sitten vieläkin kuitenkin tupeen videon, mutta se riippuu ihan nyt täysin vähän siitä, että miten nämä ylipäätänsä herää nämä jaksot, mitä tuossa me saadaan tosiaan näissä 50 tykkäystä yhtä teen vaikka kuukauden jälkeen. Jatkan tätä peliä. Ja nyt meillä on nämä stäni vissiin sitten
vastasi tällä kertaa. No niin. Ja siis tän. Stan ja tänne tällainen final battle. Eli mahdollisesti loppuu tähän koko peli. Ja katsotaan nyt mitä sitten tässä tulee, tullaan onnistu vielä tekemään. Tosta toi. Melkein koittaa fire juttujakin jossain kohtaa saada fireballit käyttöä. Mutta taas joku ilmoitus. Vessin jumutupee. Joo. Mä nyt tänne tablaiteri uudelleen, kun se on tossa sylissä. Mä katselen, mä näen, jos tulee jotain ilmoituksia. Jonnekin tuli YouTubeen ilmoitus. Koska mä seuraan myöskin muutamia muita tubettajia. Mukaan lukia ne kaikki. Tossa. Vlogivideon ala. Puolella aina tuossa description puolella systeemissä, niin kaikki siitä. Nyt ei jatketa tosta. Katsotaan nyt vähän mitä tähän nyt näyttää sitten. Mikä? Jaa, meillä olisi sitten periaatteessa edessä jakso 11. Mutta mennäänkin sitten episode 3 mennään vasta myöhemmässä vaiheessa. Nyt mennään tosiaan free package avaamaan ja sitten poistumme South Parkista ja siirrymme jossain vaiheessa vlogeihin. Ja tosiaan leikkaa maton. Ja tää on leikkaamaton. Mun kanava on kokonaan leikkaamaton. Mä en leikkele. Jos jotain jumpcuttia tulee, niin se on lähinnä ollut niistä, kun mä teen useampaa ideologina tehdä tosiaan niin sanotaan koko päivä vlogeja. Mutta pelivideot leikkaamattomina. Hyppimättä mitään. Mutta älkää unohtako, tykätkää. Peukku ylös, peukku alas. Kommentoikaa. Tilakkaa kanavaa ja nähdään huomenna viimeisessä jaksossa. Moro!